Miten se voi olla tolleen? Tää ei ole nähnyt mitään vaivaa ja... Nyt on oikein tuuninkin näköinen. Noniin, tervetuloa uuden Kotari-videon pariin. Saatiin Kotari ähkittyä ja puhkittua tuolta ylhäältä vihdoinkin alas, niin kuin varmasti siitä alusta huomasitte. Ja nyt tosiaankin aikataulu alkaa näyttää semmoselta, että ensi viikolla on toi American Car Show-messu, missä tää meidän Kotari on näytillä. Tää vaatii vielä pieniä lisäyksiä, että tää on sitten messukunnossa. Voitais mennä katsomaan tonne pöydälle, että mitä me ollaan tähän videoon keksitty. Tässä videossa me asennetaan sitten tämmöset. Eli meillä on tullut tohon Slave-sylinderiin tämmönen korjaussarja tohon kytkimeen, koska ei ollut vieläkään saatu sitä kuntoon niin kuin useissa videossa ollaan yritetty saada. Meillä on tässä vähän tarroja takapiskariin, sitten tohon Akrapovikin putkeen. Meillä on tässä uudet tangonpäät, nekin vaihdetaan tosta sitten messuille fresseiksi. Meillä tulee kyllä vielä jälkeenpäin sitten tohon noi axle slideritkin, mutta ne ei ole nyt meillä tässä valmiina. Meillä tulee vähän tätä jalkaa, niin kuin tästä klipistä näkee. Niin kuinka monta kertaa me ollaan saatu sen jalan pääty jo tässä videoilla rikki, niin ostettiin nyt tämmönen täydellinen jalkasarja, ettei enää tarvitse rikkoa sitä päätä. Katsotaan miten senkaan käy. Sitten me saadaan toi Kotarin pinta vielä todella siistiksi, niin ollaan päästy käsiksi tämmöiseen System X:n Diamondi keraamiseen pinnotteeseen, yhdysvaltalainen brändi, ja tätä pinnotetta saa asentaa Suomessa vaan kourallinen määrä asentajia, joten iso shoutoutti kuvaajalle tästä, että toi meille tämmösen, niin muuten pikkusen rupee poppaan toi Kotarin pinta sitten messuilla. Joo, ei siinä. Ruvetaan asentaa. Me ajateltiin, että aloitetaan tosta kytkimestä. Saataisiko se vihdoinkin kuntoon, niin aloitetaan vaan tästä täällä korjaussarjalla. Pääteltiin, että levitetään kuitenkin tää korjaussarja tähän pöydälle, että pysyy sitten jossakin järjestyksessä nämä osat, eikä sitten katoo. Yksi tärkeä eli tää jousi, mikä me tarvitaan sinne, kun se oli johonkin kadonnut tosta meiltä. Me veikataan, että se voisi olla se vika siinä, että minkä takia toi kytkine sitten suostuu ilmautuu ja palautuu. Niin mennään vaan irrottaa nyt toi nykyinen orjasylinteri täältä. No niin, saatiin tää orjasylinteri irti täältä. Mikä toi on? Niin, toi on toi meidän orkkistartti. Päätettiin nyt kuitenkin, että laitetaan se meidän originaalistartti takas tonne, koska sitten loppujen lopuksi vikahan ei ollut siinä startissa, vaan se oli siinä itse koneen maadotuksessa, kun oli vähän maalia jäänyt tonne meillä, niin saatiin se fiksattua, niin päätettiin, että laitetaan nyt toi alkuperäinen vaan takas tonne, että pysyy sitten pyörä OEM-nä. Jatketaan nyt kuitenkin tätä kytkintä. Ja ihan hyvä, että otettiin tää auki, kun tää on kyllä todella huonossa kunnossa tää meidän vanha tiiviste. Tossa on sitten samalla uusi tähän, niin pysyy sitten varmasti öljyt koneessa. Ammattimasentaja. Todellakin. Ja otetaan tää itse osa tohon pöydälle, niin on vähän kivempi sitten rebuildata tää. Nyt kun tässä vähän muistelee, niin miten me saadaan tää irti täältä, niin tämähän taisi tapahtua silleen, että laitetaan sinne vähän paineilmaa, mäntää, se räjähtää sieltä sit irti. Otetaan tästä vähän paineilmaa, katsotaan miten käy. Joo, muistettiinkin, että miten me saatiin tää tiiviiksi, eli laitetaan tohon toi sähköteippiviritys. Nyt sen pitäisi ampasta sieltä kuin tykin suusta. Tapahdu vielä mitään. Hyvä tälleen kattoo. Meidän toi mäntä jotenkin jumiutunut tonne. Sieltä tuu ihan täydellä painella. Mihinhän asti se lensi? Siinä meillä olisi kuvaajat lähtee päin. Joo. Safety is number one priority. No niin, sieltähän se löytyi. No niin, siinä on sitten mäntä irtonaisena. Meillä on tässä Rebuild-kitissä sitten toi tiiviste, mikä tulee tohon tilalle. Nyt meillä oli tällainen tarvikemallinen tiiviste. Tää on vissiin vähän paksumpi kuin tää pitäisi oikeasti olla. Nyt tulee sitten oikea osa siihen tilalle. Vanha pois. Ja sinne meni uusi tiiviste. Meillä on tässä tää jousikitti. Kato, tässä lukee Quantity 1, mutta täällä on 2 jostain syystä mennyt tänne pakettiin. On muuten hyvä fiilis nyt, kun saatiin yksi ekstra osa. Saatiin jousi paketista. Ja jousen paikka on tässä männän päässä.
Eli se niinku tulee tonne väliin sitten. Olikohan meillä jotain muita osia vielä tässä, mitä me laitetaan. Meillä tuli vielä tämmönen toinenkin tiiviste. Me ihmeteltiin, että mihinhän se menee. Meillä on nyt tässä kaikki tiivistetty paikoillaan, mutta se menee vissiin sitten tohon noin. Tohon noin tämä tiiviste. Toivottavasti se on nyt sille oikea paikka, mutta ei mitään muuta paikkaa ole, mihin tämän kokoinen tiiviste sopisi. No ei kai siinä auta muu kuin laittaa tää sitten vaan kasaan. Toivottavasti toi on nyt oikea paikka tolle tiivistelle vaan sitten. Pitäisikö meidän laittaa tämän paikoilleen ja katsoa, että menisikö se sitten siinä samalla jotenkin. Pitäisikö laittaa tää ruuvipenkki katsoa, että miten käy, kuinka monta tiivistettä saadaan rikki. No niin, saatiinhan me se tonne sisään. Oli muuten pikkusen jäykkä vaan. Sitten siirrytään takaisin tonne. Otetaan vähän osia messiä. Meillä on täällä vähän reesiä ja pulttia sinne. Ehkä me ei näitä laiteta. Otetaan ne nyt mukaan. Vähän kupariprikkaa, suojatulppaa, lisää pultteja, sitten vielä tää tiiviste, mikä tarvitaan. Sitten meillä tulee tää tiiviste. Avataan se jotenkin varovasti, ettei se menisi rikki. Laitetaan se tohon. Meillä nyt puhas tää. Laitetaan vähän paperia. On se tarpeeksi puhas. Sitten vaan siihen tiiviste paikoilleen. Me voidaan laittaa tää orjasylinteri takaisin tonne. Laittiin tänne vähän sisään vielä jarrunestettä, niin alkoi hyvin liikkumaan toi mäntä tossa. Nyt asetetaan se sitten tän tiivisten kanssa vielä tonne noin kiinni. Vähän tuolla pultilla auttaa, että toi tiiviste menee suoraan. Meillähän oli tässä kanssa silloin yhdessä videossa ongelma, että me rikottiin tästä tää alakierre kokonaan, niin täällä on tää helikoili nyt täällä kierteenä. Hyvin on ainakin toistaiseksi pelannut. Katsotaan, että kestääkö se meidän momentit tässä kohta puoliin. Meillä olikin tässä nämä uudet kupariprikat tohon banjoa varten. Tulee tästä näin. Toinen tulee meille tohon. Tulee väliin tää banjo. Eiku mikä tää on? Kytkinletku siihen väliin. Sitten toinen tohon. Pistetään se tonne orjasylinteriin. Oli itse asiassa meillä vielä tämmönen korkkikin tähän uusi. Senkin voisi laittaa, niin on sitten freesi. Sitten seuraavaksi taas tutun näköinen puuha, eli imetään taas kerran tää meidän ruisku täyteen jarrunestettä. Ja sitten aletaan syöttää sitä tonne kytkinletkuun ja katsotaan, että miten käy. Vielä tarvii avata tästä ylhäältä taas tää kytkinnestesäiliön kansi. Nyt on letkukin meillä tuolla orjasylinterissä. Ollaan taas jännä äärellä. Miten käy? Liikkuuko nesteet? Joo vai ei? Kuvataan jostain. Jep. Eiks tää toimi? Ei tuu mitään. Joo, ei tää toimi. Taaskaan ei tehdä kytkintä. Saatiin kyllä hyvin kaikki paikat sotkettua. Ja kuten saattaa arvatakaan, suoritus epäonnistui. Haluaisitko kommentoida asiaa? Ei, en halua. Tosiaankin. Siinä on lippalakissa hyvin mikki. Ja ei tosiaan saatu tuolla korjaussarjalla korjattua. Meillä on varmaan rikki toi koko itse laite. Mä en tiedä, me varmaan ollaan nyt niin paljon tätä käyty läpi, että viedään toi ehkä jopa huoltoon, koska itse kiinnostaa enää menettää hermoja ton vehkeen kanssa yhtään enempää ja sotkea tätä pyörää 100 kertaa tuolla jarrunesteellä ja käsiä ja naamaa ja jokaista kehon eri kohtaa. Tai sit vaan ostetaan kokonaan uusi toi itse osa. Mä en tiedä, halutaanko me tehdä sitäkään, kun sit se ei kuitenkaan ole se, mikä siinä on. Mut joo, messuillahan me ei kytkintä tarvita. Me varmaan nyt laitetaan sitten seuraavaksi vähän niitä muita osia, jotka käytiin äsken läpi. Voitais alkaa suoraan katsoa sitten niitä tästä. Onks nyt asentaja fiilis? Eikö miksi mä kysyn iteltäni tot? Pikainen väliupdate kotarista. Mehän saatiin kytkin ilmattua. Tsekatkaas tää. Siellä toimii kytki. Hemmetin hyvä. Mennään takas videon pariin. Taas on brake cleani kylvetetty tää kotari, niin saatu noin jarrunesteet tuolta siivottua. Sen jälkeen me voitais vaihtaa tää orkkistartti tohon kiinni. Sehän on aika nopea homma. Tää tosta vaan 3 pulttia irti ja isketään tonne paikoilleen, niin se on siinä. Joo, saatiin pamautettua toi startti tonne pohjaan ja nyt vielä kiristetään nämä ruuvit tästä takaisin. Ja voitais sit kokeilla itse startilla tätä vähän pyörittääkin, että lähteekö tää vielä käyntiin. Noin, hyvinhän tää asetus sujuu. Startti on nyt paikoillaan. Nyt me voitais pyöräyttää vähän tota starttia ja katsoa, että toimiiks toi orkkistartti vielä. Vai onko siinä joku vikana? Hyvinhän se käy.
Ihan mehevät äänet tossa Akrapovikissakin. Pitäisikö meidän sitten laittaa toi jalka tosta kiinni? Se oli helppo asennus. Siinä on meidän uusi jalka kiinni. Seuraavaksi me voitais sitten laittaa meidän tangon päät uudet tähän näin kiinni. Se ei ole onneksi iso homma, se on vaan se perus, että laittaa sen tonne, vähän tosta noin kiristää. Noin, tangon päät on kiinni. Seuraavaksi voitais laittaa vähän tarroja vielä kiinni. Eli meillä oli tosiaan tähän akraan tälle ja sitten tänne kääntöpuolelle vähän isompi tarra. Ja sitten meillä löytyy vielä sille puolelle tämmönen takaiskarin tarra, eli missä lukee toi PDS ja VP, niin on tommosella liilalla väriteemalla, niin sopii sitten oikein hyvin pyörään nekin. Joo, meillä oli nämä tosiaan tarrat tehty vähän samalla tyylillä kuin toi meidän tarrasarja. Vedettiin tänne tämmönen hiilikuitutekstuuri tänne taustalle ja sitten liilalla toi Akrapovikin logo ja sitten teksti valkoisella. Tehtiin tämmönen identtinen kopio tosta PDS:stä. No ei nyt identtinen kuitenkaan, mutta täällä on vähän tekstiä, että joo, se voi räjähtää, jos siihen joku osuu. Ja sitten PDS ja VP, niin tuolla samalla väriteemalla, mitä siinä jo oli. Meinattiin tehdä silleen, että laitetaan tohon... Meinattiin tehdä silleen, että laitetaan tää meidän uusi tarra tohon vanhan päälle, että tarvittaessa myös vanhaa sitten tuolta alta vielä käytettävissä. Sehän on oikein siisti. Tossa näkyy toi hiilikuitutekstuuri jotenkin tosi hyvin vielä tässä valaistuksessa, niin se sopii tuohon änkkään hyvin. Ja sitten toi väriteemaankin sopii oikein hyvin. Sitten meillä oli vielä sinne kääntöpuolelle tää vähän isompi Akrapovikin tarra. Tuohon vanhan päälle se kanssa. Se on jo tarpeeksi puhas. Ja huomattiinkin, että toi tarra menee vähän tonne meidän kiinnikkeen alle, niin otetaan vähän tota änkkää tosta irti. Saadaan sitten se tohon kiinnikkeen alle se tarra hyvin tohon. No niin, irrotettiin tosta se kiinnike. Ja nyt meillä tulee tähän tää uusi tarra. Noin. Tonne ylös vielä. Nyt on oikein tuuninkin näköinen. Vielä takaisin tää vanha kiinnike tästä. Tai mikä vanha, kun äsken irrotettu kiinnike. No niin. Tosi paljon muuten auttoi ulkonäköön toi tommonen pieni juttu. Sopii sitten väriteemaa. Sitten vielä tää pistää tosi paljon silmään tää PDS-tarra tuolta. Laitetaan se. Ja hei, itse asiassa nyt huomasin tästä, että meiltähän puuttuu tosta kanssa näkyy oranssia, niin siihen tarvii vähän jotain fiksiä mahdollisesti. Katsotaan, jos me saatais purettua tankin korkkia vähän tosta. Irrotetaan tästä tää kate vielä, niin vähän helpottaa sitten tarra-asentamista. Menee sitten helpommin suoraan. No niin, me saatiin toi kalvo repästyä tosta päältä pois. Ehkä jopa tarttuu tää meidän uusi tarra sitten tohon. Pysyy kanssa sitten hyvin suorassa. Say what? Tuliko muuten pikkusen tyylikäs? Omaan silmään todella siisti. On tämmöiset pienetkin yksityiskohdat laitettu tämmöisellä. Tai viimeistelty tommosella tarralla. Ne ei sitten paista älyttömästi silmään, niin kuin, että tää ei ole nähnyt mitään vaivaa. Ja pienistä yksityiskohdistahan tämmönen pyörä koostuu, että se lasketaan niin kuin mintiksi sitten. Katsotaan vielä, että miltä näyttää kohta, kun saadaan takaisin tää kate ja penkki tohon paikoilleen. Niin minkälainen on lopputulos? Rykästiin penkki paikoilleen, sitten vähän tosta noin Cinematickia PDS Akrapovic. Nyt kun saatiin noi tarrat laitettua, niin laitetaan tosta toi, mistä aiemmin puhuttiin tosta bensankorkista, niin tää osa, niin katsotaan, että mitä me voitais tehdä sille. Irrotetaan tää tästä, kunhan tänne työpöydälle. Tässä on torksit. Toivottavasti nyt ei räjähdä korkki 100 osaa. Saadaan vielä se sitten ehkä kasaankin joskus. Täältä löytyy joku kuula, kuuluu siihen. Tässä on vielä joku tämmönen. Okei, se on tämmönen vähän isompi osa tää meidän painike. Eli tää nyt oli sitten tossa. Tää puhistaa tää osa. Noniin, nyt aletaan maalaa näitä korkkia. Meinattiin vetää sitä tämmöisellä mattamustalla. Sopii sitten tohon tankin korkin väriin, kun sekin on aika mattamusta. Sopii sitten väritykseen hyvin. Aloitetaan vaan sitten suoraan tästä. Noin, siinä olisi meidän ensimmäinen kerras. Sitten venataan 5 minuuttia. Se kuivuu, niin laitetaan uusi kerros. Mutta sitten tässä välissä voitaisiin alkaa tekemään sitä pinnotusta tälle. Meillä oli täällä tosiaan tää Secret Formula Diamond XX joku. Se on väärä leffa.
Joku tämmönen aine oli täällä. Niin tällä vedetään pyörä freshiksi, keraaminen pinnote päälle, niin tulee muuten pikkusen mintti. Meillä tuli tässä tämän setin mukaan tämmönen levitysliina ja tähän levitetään nyt tämmönen 4-muotoinen alue. Ja aletaan nyt levittää sitä tästä katteista. Voidaan aloittaa vaikka täältä takalipasta ensin levittää tätä. Joka puolelta vähän laitetaan kaikkialle tulee freshia. Todella freshia jälkeen. Noniin, seuraavana meillä on tämmönen buffausvaihe edessä. Eli me otetaan tästä ylimääräinen kerros pinnalta pois, jonka jälkeen se alkaa sitten kiiltää todella hienosti. Tulee tosi hyvä suoja sitten pinnalle. No niin, nyt kun saatiin noin ensimmäiset tosta edestä pois, niin vedetään vähän runkoonkin pinnotetta. Vaikka tähän tuleekin tosiaan ne hiilikuitusuojat päälle. Ne ei ole nyt meillä tässä kiinni, niin vedetään tähänkin tää pinnote. Helpottaa sitten tulevaisuudessa lian irrottamista, kun on tää pinnote mahdollisimman monessa paikassa laitettuna. Alkaa olla pyörä pikkuhiljaa pinnotettu. Buffataan vielä noin tosta. Sitten me voidaan siirtyä tuohon vanteisiin ja käännetään vaan tää meidän rätti toisinpäin, niin on sitten puhdas riepu siinäkin puolella. Ja saadaan noin meidän koskemattomat vanteetkin pinnotettu, että lähtee sitten liat helposti ja kiiltää hyvin. Mut huomaa kyllä tässä, kun on tehnyt tätä, että uusia osia pyörässä ja pitäisi olla kaiken ihan tip-top mintissä, mutta irtoaa siitä kyllä tosi hyvin likaa, vaikka ei ole tällä senttiäkään ajanut vielä. Siirrytään tosta vanteiden kimppuun tämän aineen kanssa. Kun on tämmöiset pinnalliset nämä vanteet, niin varmasti menee tässä ihan mukava hetki. Ei siinä auta muuta kuin lähtee vaan tekemään ja katsoa, että miten kauan tässä saadaan menee. Saatiin pinnotus valmiiksi. Menihän siinä pikkutovi, mutta nyt on varmasti paljon kivempi sitten pyörää vähän pestä, kun lähtee se likakin irti. Ja nyt on muuten super kiiltävä tää pyörä kans. Tää pinta on tämmönen älyttömän liukas. Kyllä tässä niinku jotain on vissiin sitten tapahtunut tähän pintaan. Nyt me voitais tehdä silleen, että kun toi tankinkorkin nappi on tosta kuivunut, niin vedetään se tankinkorkki tosta kasaan. Laitetaan se takas tohon paikoilleen. Otettiin myös tästä toi meidän kaasukapula irti. Siinä oli ottanut hittiä tosta, niin laitettiin siihenkin vähän maalia nyt pintaa. Tää on sitten hyvän näköinen messuilla. Tää oli kyllä ihan super helppo tää tankinkorkki avata ja pistää maalia tohon osaan. Tää mattamaali nyt näyttää jostain syystä vähän siltä, ihan kun taisi jostain niinku palaneesta pyörästä otettu toi osa tohon, mutta ainakin sopii nyt väriteemaan, se on se tärkeä. Ja tää on tämmönen todella pieni pisteosa, niin tuskin kukaan sitä hirveämmin huomioi tossa esittelyssä sitten. Katsotaan vähän, että miltä se nyt näyttää. Pistetään tohon vielä letku kiinni. Noin, nyt on väriteemaan sopiva korkki myös siinä kiinni. Ja nythän tää pyörä alkaisi olemaan niinku messuille vientiä vaille valmis. Meillä tulee vielä tohon ne karbonit kohta takaisin kiinni. Ne on nyt tuolla maailmalla vähän matkaamassa, mutta saadaan kyllä messuille ne sitten kiinni. Mut jos sä oot tulos messuille, niin tuu ihmeessä moikkaa. Ja jos ei nyt nähdä, niin tsekkaan kuitenkin pyörä, millainen me tästä tehtiin. Tää on liven tosi paljon siistimpi vielä kuin videolla, niin tuu ihmeessä ihmettelee ja kattelee vähän, että millainen me saatiin tästä tajottua. Mut joo, me jäädään tosiaan vielä vähän tätä puunailemaan. Laitetaan toi kaasukapula tosta vielä nippuun sitten tosta kun on kuivunut. Ja tehdään tämmösiä pikkufiksauksia messui varten, että on sitten ensi viikkoa varten valmis. Joo. Tee se silleen, että pistä peukkuvideo, kommentoi alas, mitä olit mieltä videosta, tilaa kanava ja laita myös kello päälle. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Moro! Tää puhkittua tuolta. Kuinka monta kertaa me ollaan saatu jo se... Mikä tän nimi on? Luisku. Älä nyt vielä kuvaa, kun mä pesen vähän jäykkäinen. Piru jää. Jyrki partaa.